oikein paljon tervetuloa. Se on eka video tälle mun PlayStation-kanavalle. Se on muuten tuolta mun toisen näytö. Tällä kertaa vähän CSGO-pelailua ja mä en nyt kauhean hyvin pysty ampumaan. Siis täällä mun oikein käden etusormella. Täällä on muuten jotain normaalia shittiä. Voin näyttää nää. Sen Pepe Bison, P250 Steel Disruption, Sound Spray, minkä mä sain vaihdossa, ja sitten tämän sain pelistä UMP. Tuon mä sain tuolta eSportista. Talvilaatikosta, eli tommosesta. Tää tuli Trainista. Tämä Dust 2. Tämä Trainista. Eikö nää kaksi mä mun mielestä vaihoin. Ja mulla on näitä kapsule, talvilaatikko, CSGO, aselaatikko 3, jonka toisen mä myin. Ja sitten yksi aselaatikko 2. Mutta ei oo avoimia. Sitten mulla on 7 senttiä tuolla. Voisin ostaa näitä. Wow. Niin muuten näistä mä tiedän sen verran, että näistä saa vaan tommosia niinkun esim. Tommosia klokkeja ja semmosia eli sekundaryjä. Paitsi tietty niinkun tai harvinaisen esineen. Niin semmoista ja räjäytystyö. Mennään nyt pelaamaan sitä, mä tykkään siitä varmaan eniten. Ja mä pelaan nyt tälleen ikkunamuodossa, koska mulla ei oo kuvausohjelmaa. Tai on. XSplit. Mutta ei sekään mikään mun paras. Niin mulla oli käynyt tapaturma. Että meidän koululla on areena ja siellä on semmonen niinku puuaita. No semmonen periaatteessa puuaita. Niin mulla ihan kun mä olin maalivahti, niin kävi semmonen tuuri. Että mä just siitä niinku olin torjumassa. Sitten mun käsi osuu siihen. Ja siihen tuli ihan tikku. Niinku ihan kunnolla tikku. Käytiin sitten heti, se oli 5 minuuttia yli 1 kello silloin. Kun se tapaturma tapahtui, niin se meni ihan tonne ihan kynnen alle sisään. Ihan kokonaan. Se oli joku sentin pitkä, tai no puoli senttiä. Ehkä 20. No ehkä vähemmän. Tosi paljon vähemmän. Pari. Ja joka. Aha, mitä tää? Ehkä mä ei mennä tässä. No mennään vaikka paikallisilla boteilla. Sori kun mulla lagaa. Noin. Mennään räjäytystyötä. Satunnainen. Pelaa. Mennään keskinkertaiset. Oman palvelin. Wow. Mennään lakeen vaikka. Joo. Eli oikeesti te voitte pyytää mua kaveriksi. The Gamer Finn. Pyytäkää sitä tyyppiä kaveriksi ja mun sormi on veressä. Siis oikeesti tuolla sivussa oli vähän odotettavaa. Odotin siellä sitten niin kuin oliks se no jos mä yhdeltä sinne menin tai no Skybreaking. Joo, niin jossain
2. Ja mä pääsin sinne avustuksen 5. Niin mä kyllä odottelin se aika perkuleesti. Nyt voin sanoa. Eli tosiaan tässä teroille. Hyvä kun täällä alkaa. Ihme kun täällä oli. Tapoit itsesi. Niin, pyytäkää vaan The Gamer Finia täällä Steamissa kaveriksi. Ja jos annatte niin noita kapsuleita, te ootte ihania. Ohoi. Kattokaa siis. Yksi vinkki, kannattaa katsoa full screenillä. Koska muuten tästä ei teille tuu mitään. Näy kauheasti. Niin tämmön sound spray. Mä en oo muuta yhtään varmaan, että näkyys tää teille kai se. Siis se, että shiftiä ja täpiä. Bomb it down, Dummy is done. We have one enemy left. Näin Calvin botti. Calvin. Eli tämmönen urbaani DD-bot on tullut. Eli oikeesti mä laitan teidän nimet videolle. Ja muutenkin, jos te annatte näitä, siis kerron ne ainakin videolla. Ehkä laitan nimetkin ihan kunnolla. Ei! Miten se tappaa mut? Ron. Calvin. Nice work, everyone. Calvin botti on parempi kuin minä. What the? Joo. Joo, mut pelataan nyt tää loppuun. Ehkä. Koska, niin, tää oli tämmönen vaan kerroi, että uusi kanava on tullut. Aha. Desert Eagle. Ei oikeesti, jos te annatte tuon muuten tuon noita rahaa Steamiin, koska mulla ei oo mitään kauheasti rahaa. Siis oikeessakaan elämässä. No, kaikki on oikeeta täällä. Niin mulla ei oo oikeesti rahaa. Näin. Hallut. Saatiin 2 tommosta. Ai niin joo, kun äsken mä käytin. Secondary. Noin. Näin. I'm waiting here.
No niin, siitä kuoli. 3 guys left. You're on it. I'm getting smacked. I got 1 guy left. Ei vitsi, mä en saanut sitä. Erikoisjoukot voittivat ilman kuolonuhreja. Ja myös, että haluatteko te, että mä pidän tän tämmösenä Get ready. suomenkielisenä vai englanninkielisenä, paitsi että mä en osaa vaihtaa sitä. Need help. Contact. Pislavoimaa. Ready to go. I need support. Pislavoima. Still have 1. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Nice work, man. Eli nyt tuli P200. Onks tää P200? Valokrannu sinne. Flashy. I got a visual on 1. I need help. Do you read? I need help. Need back. Bomb has been planted. Nice shot. You got it. I got 1 guy left. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Ei. Kuolin sinne. No, Go, go, go. heitetään tonne. Good one. 3 guys left. They picked up the bomb. Still 1 left. Counter-terrorists Nice shot. win. Nice work, people. Noin siitä. Miksi mä oon näin hiljainen? Mä oon vaan siinä noin siitä. Tappojan siitä ja siitä. Sanokaa, jos se häiritsee. Let's go earn our pay. Koska mä voin kyllä tehdä semmoista kunnon kommentaria, että koko ajan puhun. Mut ei sekään oo I need kiva. help. Do you read? I need help. Target spotted. Että mä koko ajan puhun. Way to go. I need help. We have 1 enemy left. Counter-terrorists win. Noin. Nice work, people. Vaihdetaan puolia. Welcome if you got 'em. Kauankohan mä oon kuvannut jotain. Jotain vähän. Ehkä mä tähän lopetan, koska niin, mulla kestää aika kauan tossa kuvauksessa, mutta nähdään. Se olisi terve vaan teille kaikille taas, joten se olisi moi moi moi. Nähdään ensi videon parissa ja antakaa niitä oikeesti avaimia, please. Ja keissejä. Kiitos, moi.